Morjesta. Muut on pyydetty. Pelivideo. Ja mä ajattelin nyt ladata uuden customin ja mä oon tässä just herännyt, niin vähän ääni maassa, mutta älkää välittäkö. Niin latasin tän uuden customin, mä en nyt muista, onks tää With Deadly Greetings tai joku sellainen. Mä en oikeastaan jaksanut lukea noit, sori. Mä en muista oikeesti yhtään, miten tätä pelataan. Mä oon ihan niinku... What the fuck? Onks täällä noin... Vittu, mä osaan käyttää tätä. Tosta. Onks se tää? On. Katsotaan nää saa... Joo. Ettei oo liian kovalla noi äänet silleen, että kuulette mun äänen myös. Okei. Ei väärä nappi. Vittu, mä en osaa. I have to find a key in the storage. Okei. Okay. No voi vittu. The door is locked, I need to find a key. Okei. Ei tule paha susi. En mä usko, että se on edes täällä. Vittu, mähän en sua pelkää, saatana vittu. Tule. Kato, nyt ei ollut ketään. Niin mä tiesin, vittu tiesin. Oma koti kullan kallis, oma koti kullan kallis. Thanks. Löysin avaimen. Koska olen paras. Ai niin, tässä pitää tehdä näin. Mulla kestää hetki, että mä opin tän taas. Tän pelaamisen silleen kunnolla. Koska mä oon oikeesti, niinku ihan oikeesti vähän hukas, niinku et mitä tapahtuu. Just herännyt aika herkillä. There are two more places in the mansion, a storage and burial. In the storage I can find oil and tinder boxes and the burial is hidden key. No eli kaksi paikkaa mun pitää löytää sieltä jotain vai niinkö sä sanot? Niinkö sä vittu päität mulle hää? No selvä vittu saatana, otetaan tosta avaimet rastikiit ja saatana. Sit lähettiin. Rastikii menee siihen ja sit me katsotaan. Joo tänne pääsee kato. Joo ei me tajata sinne nyt mennä, ei täs vittu. Vittu saatana. Joo, täällähänpä... Hei, nyt oikeesti! Minua ei naurata, vittu. Vittu, mä en ole jotain vitun ongelmia, yrittää pelotella minua. Vittu, miten tuota käytettiin. Tadaa! Joo, kyllä. Nyt mä osaan. Mä en tiedä yhtään muuten tän customin pituutta, että Etävissi... Mikä ylipitkä on, koska tää toimii mun koneella näin hyvin, et... Seitan. Kiitos. Ihme, ettei tuu morso oikeesti. Vittu, et saa aukee, hä? Mitä? Mitä vittua? Selvä. Mene helvettiin. Mene sinäkin siitä, saatana. Toivottavasti kuulet tuon äänen, ettei tää niinku suhise tää. Taas tuot tiellä. Onks tää joku vitun ongelma, hä? Jee. Joo, pyydettiin tekee suomeksi, koska niinku... Kuulemma ei tykätä mun englannin kielestä, niin mä teen sit suomeksi. Onhan tää nyt ihan silleen niinku kivempikin ehkä suomeksi, mut... Mä nyt vaan tykkään vähän puhua englantia, siis sitä puhumallahan sitä oppii, että... Että se on totta. Aha. Niin. Että sellaista. Minnes vittuun pitää mennä? Tänne varmaan. Se menet ensin. Kukkuu! Ei oo ketään. Let's see then. Oh my god. The door is locked. I need to find a key. No mitä vittua, sulla on avannut sisällä, saatana.
Mä vitun huppaisin oikeesti. Vitut. Mut kun pyytti uutta videoa ja minä just ladannut tän uuden customin, niin mä ajattelin, että miksipä ei. Miksipä ei uutta videota sitten tälle kanavalle teille vittua. Joo. Ei vesimonsteri, kiitos. Saaks mulla rauhas vesimonsterilta oikeesti? No vitut! Joo, mitä riahut? Häh? Vittu! Oot se mulle. Joo, mä tiedän sä oot siinä. Go to hell for heaven's sake! Älä vittu koske minuu! Ei saatana, ei saatana, ei saatana, älä vittu! No mitä vittu, mene siihen! Älä riahu! Anna mun mennä! Oven avainen henkeessä. Anna mun mennä. En tänne kuulukaan. Mun koti ei vittu oo. Voiks me sulkee tän oven vittu sulta? En vai. En vai. Vittu tapat sä mut tänne ihan oikeesti. Joo, me lähden penkinkaan vähän taaksepäin. Morjes. Siis tuo vitun purkin takia, kun mä tulin tänne ihan oikeesti. Joo, kyllä. Avain. Älä nytte! No vittu. No vittu, äläkä koske minuun. Ei vittu, saa ootokua siellä, ei saa. Joo, selvä. Ihan oikeesti, onks sulla joku vitun ongelma? Eiks sulla parempaa tekemistä? Joku hankin elämä tai jotain. Niinku for fucking real. Tää et vittu tule. Aaaah! En kuole, en kuole, en kuole. Jansku, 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 jansku. Sä et kuole tänä yönä. Vittu täs paniikis, kun yrittää mennä! Joo, ihan oikeesti. Ihan vitun oikeesti. Onks tää vittu mahdollista? Eiks tää vittu? Ota vittu se vittu, ota vittu se. Alas! Jotain! Oh, voinko pysähtyä hetkeksi, kiitos. Tapahtuuko tässä nyt jotain vai eikö tässä tapahtunut? Ei vittu saatana. Joo, joo, joo! Tule! Joo, mä en pidä mennä vittu sinun karkuun. Se voi estää sitä, että menen sinun karkuun. Häh. Aha, mulla oli väärin. No vittu. Siis missä vittus? Joo! Ajutsia, mi on vittu paljon parempi tässä kuin sinä. Door is locked. Kiitti vitusti. Mut kun miehän vittu kävin äsken painaa sitä, ei vittu. Nyt juostaan vitun kovaa. Oliko se vittu tänne? En muista. En muista, en tiedä, ei kiinnosta. Ja meen vittu kovaa tänne. Vittu, pakko tulla mun perässä. Siis... koko ajanhan mie vittu... Ah, siinä on tietty joku aika varmaan. Joo, tule, tule, tule. Kyllä mä tiedän. Mä oon vittu kohti. Andee juostuu perässä. Väärä vitun suunta! Ah. Herranjuutas, herranjuutas, herranjuutas. Vittu, onks tää mahdollista? Pitäis mun oikeesti tehdä nyt tämä? Pitääkö? Pitääkö? Ei vittu, tää on ihan mahdoton. Mie vittu tiiä, mitä mie teen. Mie vittu tiiä. Täällä ei oo mitään lepopaikkaa, mie vaan vittu juoksen. Ei helkkari. Oh! Like a boss, like a fucking boss. Oikeesti, ei helvetti.
Me vihaan noita kohti, vittu. Moi. Mut jees, tähän päättyy eka episodi. Toivottavasti multa tykkäsitte ja... silleen, jatketaan tästä seuraavalla kerralla. Se on moro.